Lähtö hyväksytään kaksi vapun ja hyvin liikkeelle kolme Kalviirisen rinnalta kärkeen. Kirjoituksen laukkovat 4 Sarlotan Helmi, 6 Larssi, laukalla myös 11 Marttius. Mennään ensimmäiseen kaarteeseen. 5 Vokkeni hakee siellä johtopaikan. Johtavan takana 3 Kalviiri. Ollaan ensimmäisen kaarteen pohjassa. Sisärataa 31 Montsan Vippi. Sitten toista rataa ensimmäisenä 8 Nooran Laura. Kolmatta kiertää kaarteessa 2 Vapun Jekku. Ensimmäisessä kaarteessa edelleen 7 Vonkari laukkasi pahoin parinkin otteeseen alkumatkasta. Ollaan ensimmäistä kertaa takasuoralla 10 vietävän Apassi on toisessa ulkona 3. Kalviiri laukkaa johtavan takaa. Avauspuolikas aika 40,5. Siellä on 3 Kalviiri laukkaa edelleen ja sen taakse jäi hieman 1 Montsan Vippi. Hylätty 3 Kalviiri, pitkä laukka. Hylätty 3 Kalviiri. 8 Nooran Laura on hakenut paikan johtavan takaa. 2 Vapun Jekku tulee toista rataa ensimmäisenä. 10 vietävänä Passi on 3 sisällä. Nyt laukkaa johtava rinnalta 2 Vapun Jekku. 12 Maisteri Jutila on 4. 1 Montsan Vippi 5. Ravirytmissä löytänyt 2 Vapun Jekku jatkaa tämän rinnalla toista rataa pitkin. Tässä on kärkiporukka, karrutaan etusuoralle ensimmäisessä lähdössä. Suomen Hevosliiton Aitonolla lähdössä. Kärjessä on 5 Vokkenia ja Vokkenin tahtiin 1000 metrin väliajaksi saadaan 38,5. 3 ja 6 ja 5 toinen puolikas lähdetään viimeiselle kierrokselle. 8 Nooran Laura seuraa johtavaa, 10 vietävä Napassi 3. sisällä. Hylätty 6 Larssi. Radalta poistumisesta hylätty 6 Larssi. 10 vietävänä passe siis 3. sisällä, 12 Maisteri Jutila kääntää sen takaa toiselle. Hylätty 7 Vonkari, liiat laukat, hylätty 7 Vonkari. 1 Montsan Vippi 4. sisällä, toisena 2 Vapun Jekku, sen takana 11 Marttius ja näitä tavoittavat 14 Vempun voitto ja 15 Lotana Liekki. Parikymmentä metriä tällä kaksikolla kuitenkin kärkiporukkaan, joka menee jo takasuoraan. 5 Vokkeni haki kärkipaikan kiihdytyksessä, on johtanut siitä saakka ja vetää kolmannen puolikkaan aikaan 38,0. 8 Nooran Laura jatkaa johtavan takana rinnallaan 12 Maisteri Jutila, 11 Marttius hehkuttaa nyt 3. kärjen tuntumassa. 10 vietävä Napassi on 3. sisäradalla, 4. 1 Montsan Vippi, tämän takana tuntumassa 2 Vapun Jekku ja 15 Lotan Liekki lähtee edelleen tavoittamaan kärkiporukkaa, mutta etumatka on kärjellä siihen noin 10 metriä. 5 Vokkeni johtaa, 8 Nooran Laura seuraa, sillä ei ole kiritilaa, sillä 12 Maisteri Jutila tulee toista rataa pitkin, 3. 11 Marttius ja nyt 4. 11 vietävän Apassi. Loppusuoraan tullaan, 5 Vokkeni jatkaa kärjessä, 8 Nooran Laura on sen takana, 12 Maisteri Jutila tulee toista rataa, on tällä hetkellä 2. mutta 10 vietävän Apassi tulee ulkoa haastamaan sitä, haparoi ja kirii ja laukkaa, vietävän Avassi laukalla 5 Vokkeni 1, 12 Maisteri Jutila 2, 8 Noora Laura 3, 1 on 5 Vokkeni. Viimeiset 500 metriä 36,0. Sista Vemhunda meter 36,0. Rata on nyt vapaa verryttelyyn. Seuraava lähdön 2 esittelyyn 10 minuuttia. Tiu minuuttär tiltefileering lop 2. Ensimmäisen lähdön voittajaksi vahvistetaan numero 5 Vokkeni, 37,8 voittoaika.
Ja tässä etusuoralla Loimen selkäänsä saa illan ensimmäisen lähdön Suomen Hevosliiton aidon nollasarjan voittaja numero 5 Vokkeni. Jukka Huuskola Luhangasta on Vokkenin kasvattaja, omistaja ja valmentaja. Ja Esa Holopainen ohjasti voiton. 37.8 oli voittoaika. Ja tämä oli Vokkenin toinen startti ja siihen tuli uran ensimmäinen voitto. Lämpimät onnittelut. Ja voittajaa seremoniapaikalla onnittelemassa ovat Erkki ja Pentti Saario, Suomen Hevosliiton kantavia voimia kumpainenkin. Lähdön yksi vahvistettu tulojärjestys on 5-12-8. Fem 12 8 Onyxfölden i mål.